Lenko Studios 2220 Production Pictures Presents Videoblogi. Katsotaan tällä kertaa ei-laki. Elikkä siis mun videoblogi, jos mä siis kerron kuulumiset kaikille mun faneille, kaikille mun ihmisille kuulumiset, on tällainen, että mä teen videoita. Ja mä kiitän ihmisiä, jotka siis oikeasti on kattonut mun videoita. Mä en tiedä, että jos te ette katsois mun videot, mä en tulisi tekemään näitä videot lisää, mutta mä tuun tekemään näitä videot koko ajan, koska mä luotan siihen, että te tuutte katsomaan. Mä tiedän niin paljon mun, no okei, okay, mä nyt ihan paljon, ja mä tiedän joku 10 fania, jotka on fanittava varmasti, ehkä enemmän. Facebookissa mulla on se mun oma fanisivusto, minkä mä voisin tehdä tuonne mun toisellekin käyttäjälle. Ja nopeasti. Mulla siis on tuossa siis tosi paljon näitä mun mokkeja. Mä voisin yrittää väsätä sen mun yhden sikahyvän mokin, minkä mä väsäsin aikoinaan. Mä väsäsin sellaisen kuin Smoke In, Smoke Out, missä on siis tää Darth Maulin niinku tukikohta. Mä voisin yrittää väsää sellaisen nytte. Mulla on nyt enemmän levyjä, mä voisin yrittää väsää vähän paremman ja mulla on enemmän droideja. Mä voisin yrittää väsätä sellaisen sen mokin takaisin, niin se olisi vähän tunnelmaa siihen, että minkälainen mun niinku alkuperäiset videot on ollut. Sitten voisi yrittää se Droidin Factorykin voisi yrittää väsätä jossain vaiheessa. Se oli mun yksi parhaimpia videoita. Mulla on ollut siis näitä videoita ihan helvetin paljon ja nämä tuoret videot näistä on ollut ihan saamarin hyviä. Sitten mun pitäisi väsätä niinku vielä näistäkin sellainen video, että nää niinku hyökkää. Mulla ei ole niinku näillä mulla ei niinku oikein ole enää ollut käyttöä, koska nää on ollut vähän niinku turha juttu, mutta mä voin sanoa vaan tämän asian, että wow. Scan has completed. Warning. Reg Clean Pro detected problems that need your attention. Click fix issues to resolve these problems. Joo, siis mä voin sanoa vaan tämän. No siis ihan sikaa. Ihan siis sikavaikeaa. No mut siis, kuten mä sanoin, niin mä oon nyt tehnyt niin paljon hommia, että mä voisin nyt yrittää pitää sitä sitten helmikuussa. Täällä tullakin pitämään nyt se vihdoinkin se mun lupaavan tauon, koska mä oon niinku tehnyt niinku hommia niinku ihan liikaa. Ja mä en halua, että ihmiset alkaa sinänsä kauheasti sanomaan mitään, että miksi sä teet noin paljon niinku noita videoita.
niinku mitä tällaista vastaavaa alaa aistettelee mulle pitkiä juttuja ja näin poispäin. Aion siis tosiaankin nyt pitää sen pienen tauon, että mä en tee videoita ja sitten tota mä katselen, että miten mun videot tulevat menestymään hyvin. Hyvinhän ne menestyvät, aika moni video. Mulla on jo yli parit videot, on jo yli 100 on pari videoa jo mennyt ihan täydellisesti. Nyt pitäisi vaan yrittää saada vaan ne loputkin yli 100, niin olisi aika kivaa. Mä yritän nyt saada mun videot nyt silleen 100 sinta. Niin. Videoblogin. Mä teen nyt tämän, tää on mun videoblogi ja tota. Sitten on se Republic Friday vielä laadattava. Mulla on sit jo. Sit mä otan tosta kuvat ja laitan teen video ja sit mä teen. Mä teen, otan tosta, otan ton tonne koneelle ja laitan se Facebook-YouTubeen, niin mulla on siinä jo. Mulla on 126 videoa jo. Sitten yritän pikin tehdä ne 4 videoa vielä, niin se on siinä. Mulla on 230 videoa. Oh yeah, mulla on 230 videoa. Oh yeah. Ja kun mä teen koko ajan lisää niitä. Oh yeah. Sitten kun mä saan 269. Sitten kun 269 tulee, niin juu, silleen. Sitten pitää vaan vielä muokata 2 versioa ja sit mun pitää. Ja. Joo. No mut siis tää on mun videoblogi ja toivottavasti pidätte näistä videoblogeistanikin myöskin ja sit tykkäätte näistä mun videoista, mock-arvostelut, läpipelailut, kaikki nämä, niin mä toivon, että tulette tykkäämään niistä.